Star Wars The Rise of Skywalker on jatkoa 2 vuoden takaiselle The Last Jedille, ja mainosmiesten puheiden mukaan sen on tarkoitus toimia koko Skywalker-saakan eeppisenä ja juhlallisena finaalina. Sekä galaksi uusien että vanhojen palasten on vihdoin tarkoitus loksahtaa kohdalleen, ja tämä uuden trilogian kolmannessa ja viimeisessä osassa näemme viimein, kuinka Rey, Finn ja kumppanit löytävät lopulliset paikkansa suuressa tähteen välisessä seikkailussa, samalla kun menneisyyden haamut nostavat vielä viimeisen kerran päätään. The Rise of Skywalker on siis tilanteessa, joka saisi monen elokuvan tekijän varmasti pyyhkimään kylmää hikeä ohimoiltaan. Paitsi että sen on tarkoitus nivoa yhteen jo vuonna 1977, eli 42 vuotta sitten startannut tarina, sen olisi tarkoitus tehdä se vielä jotenkin tyydyttävällä tavalla, ja kun ottaa huomioon kuinka ristiriitaista palautetta nämä elokuvat ovat alkuperäistrilogian jälkeen saaneet, ohjaaja J.J. Abrams työryhmineen on ollut käytännössä täysin mahdottoman tehtävä edessä, eritoten siksi, että Star Wars-faniyhteisö on kenties koko populaarikulttuurikentän polarisoituneita sakkia. Ja vaikka mä kuinka haluaisinkin ilmoittaa tyytyväisen, että kyllä, Abrams ja kumppanit onnistuvat kun onnistuvatkin jollain ihmeen kaupalla tuossa mahdottomassa tehtävässä, on pakko todeta, että The Rise of Skywalker ei onnistu suoriutumaan tuon massiivisen painon alla, vaan se on äärimmäisen epätasainen, sekava ja tunnepuoleen lähes täysin hukkaava mammutti, joka koittaa tehdä mahdollisimman paljon tekemättä juuri mitään uutta, ja se onkin näiden Disney uusien Star Wars-elokuvien selkeästi heikoin osa, valitettavasti. Rise of Skywalkerin suurin ja kohtalokkain virhe on ehdottomasti se, että selvitäkseen tuosta massiivisesta paineesta, se on päättänyt mennä sieltä missä aita on matalin, koittamalla vedota faneihin mahdollisimman paljon nostalgian kautta sekä pakittelemalla lähes naurettavalla tavalla edellisiä osaa synnyttämän kohuseurauksena. Henkilökohtaisesti on tykännyt tämän elokuvan kahdesta edeltäjästä kovasti, ja siinä missä Force Awakens oli vauhdikas nostalgiatrippi, joka onnistui paitsi palauttamaan klassisen Star Wars-fiiliksen sekä esittelemään täysin uuden sankarisukupolven, The Last Jedi pyyhki pöydän puhtaksi kaikesta vanhasta painolastista ja avasi oven loputtomille mahdollisuuksille tavalla, joka teki siitä välittömästi yhden meikäläisen suurimmista suosikeista koko elokuvasarjassa. Mutta koska Last Jedi teki niin rohkea irtioton, iso ja äänekäs osa yleisöstä pillastui täysin ja ilmoitti, että ohjaaja Rian Johnson olisi kutakuinkin tuhonnut koko franchise yhdellä elokuvalla, jota ei by the way saa tuhottua yhdellä eikä edes kolmella elokuvalla vaikka kuinka yrittäisi, kysykää vaikka George Lucasilta. Ja niinpä Disney paskoi housuun, ja sen sijaan, että se olisi astunut rohkeasti sisään tuosta Last Jedi avaamasta ovesta, se luikki takaisin Force Awakensin ohjanneen Abramsin luokse, ja yhdessä tahot ovat luoneet elokuvan, joka on niin riskitön ja varmaan päälle pelaava, että se tuntuu vain nöyrältä anteeksipynnöltä sen sijaan, että se veisi katsojat jonnekin oikeasti uuteen ja jännittävään suuntaan. Tämä kaikki pakittelu kiteytyy tietenkin selkeästi elokuvan tarinassa, joka onkin se ehdoton akilleen kantapää. Vaikka nämä tekijät kertoisivatkin haastattelussa ties mitä puuta heinää siitä, kuinka tämän trilogian punainen lanka olisi ollut selvillä jo alusta asti, viimeistään Rise of Skywalkerin myötä käy ilmi, että Disneyllä ei ollut todellakaan mitään suurta suunnitelmaa etukäteen, joka tuntuu vähintäänkin erikoiselta ottaen huomioon minkälaisesta kruununjalokivestä onkaan kyse. Kaikenlainen johdonmukaisuus loistaa poissaolollaan heti klassisista alkuteksteistä lähtien, ja pitki elokuva tuo eräänlainen nurinkurisuus korostuu jatkuvasti enemmän ja enemmän, kun elokuva koittaa häntä koipien välissä pyyhkiä pois ties mitä yksityiskohtia ja juonikuvioita, joista fanit ottivat Last Jedin kohdalla mukamas niin nokkiinsa. Tuon tulipalojen sammutteluseassa elokuva koittaa myös jotenkin nivoa yhteen aiempia lankoja ja vastailla kiireessä kysymyksiin, joita kaksi edellistä osaa ovat esittäneet, mutta sen sijaan, että tämä tapahtuisi jotenkin tyydyttävällä tavalla, kaikki tuntuu vain pikakelaukselta, eikä tiettyjä juttuja jäädä sen suuremmin selittelemään tai fiilistelemään, ne vain hoidetaan pois alta. Jatkuva kompromissien ja kaikkien tahojen miellyttämisen tarve ovat jatkuvasti läsnä ikävällä tavalla. Jättimäisessä galaksissa tämän kaiken mainitun yhteenpakkaaminen realisoituu tietenkin jatkuvana säntäilynä, ja jos oot ajatellut, että Force Awakensin startti on melkoista paikasta paikkaan kohellusta, Rise of Skywalker vie homman vielä pidemmälle. Uusia tapahtumapaikkoja sekä hahmoja tuodaan ruutuun jatkuvalla syötöllä, ja vaikka kaikki onkin toteutettu toki visuaalisesti upealla ja taidokkaalla tavalla, mistään et osaa oikein nauttia ja kiinnostua, koska mistään et saa oikein otetta, ja täten se elokuville elintärkeä tunneside jää kokonaan syntymättä. Tuota tunnepuolta, tai pikemminkin tunnepuolen puutetta, Rise of Skywalker koittaa kompensoida parhaansa mukaan näennäisellä massiivisuudella ja suoranaisella fanien nuoleskelulla, ja ruutuun tuodaankin yhtä sun toista hahmoa ja näkyä elokuvasarja aiemmista osista. Eikä siinä mitään, tiettyyn pisteeseen asti mä jopa nautin tuosta, koska olisihan se outoa, jos kaikki siteet aiempiin tapahtumiin katkaistaisiin, mutta kun tuota touhua jatketaan ja jatketaan ja jatketaan ja jatketaan, se alkaa pikemminkin ärsyttämään kuin nostattamaan fiilistä.
Eräässä vaiheessa elokuvaa katsojia koitetaan kiskoa veneeseen pelaamalla samaa nostalgiakortti oikeasti 3 kertaa peräkkäin, vaikka yksikin kerta olisi varmasti riittänyt, ja näin ollen koko kikalla olisi ollut paljon enemmän tehoa. Pelkän fanservicein varaan elokuvaa on turha koittaa rakentaa, ja Rise of Skywalker on valitettavasti malliesimerkki tästä. Vanhojen juonikuvioiden ja hahmojen kierrätys ei vaan toimi loputtomasti, ja pahimmillaan touhu tuntuu suoranaiselta katsojien aliarvioimiselta ja nuoleskelulta. Mutta vaikka Rise of Skywalker onkin melkoinen antikliimaksi kokonaisuudessaan, se ei tarkoita, etteikö sen varrelle mahtuisi myös hyviä asioita ja hetkiä. Uuden trilogian keskiössä alusta asti ollut Daisy Ridley Ray on edelleen se kirkkain valo kaiken tolskauksen keskellä, ja vaikka muiden juonikuvioiden taso onkin heitellyt rajusti ympärillä, Rayn matka on pysynyt jatkuvasti aidosti mielenkiintoisena, ja sitä se on pääosin myös Rise of Skywalkerin kohdalla. 4 vuoden ja 3 elokuvan aikana Ray on kasvanut nuoresta ja yksinäisestä romunkeräjästä voimakkaaksi ja vahvaksi jedisoturiksi, jonka harteilla on koko galaksin kohtalo, ja tuossa hommassa Ridley on ollut enemmän kuin paikallaan. Samat sanat pätevät myös Adam Driverin Kylo Reniin, joka on myös kokenut melkoisen matkan näiden elokuvien aikana, ja vaikka mies ei noussutkaan tässä viimeisessä osassa niin keskeiseen rooliin kuin Last Jedin perusteella odotin ja toivoin, myös hänen hahmonsa suhteen tarina saatiin maaliin tavalla, joka ei tuntunut mitenkään erityisen pakotetulta tai väkinäiseltä. Myös toiminnan suhteen Rise of Skywalker hoitaa homman kotiin tutulla tyylillä ja visuaalisesti elokuva onkin ajoittain lähes mykistävä upeaa seurattavaa, mutta koska tietyt raamit tälle galaksille on luotu jo vuosikymmeniä sitten, olisi se nyt vähän erikoista, jos tämä osasto onnistuttaisi sössimään kokonaan vuonna 2019. John Williamsin soundtrackista ei tarvitse sanoa varmasti yhtään mitään, me kaikki tiedetään minkälainen nero tämä äijä on ja tiedetään se tämänkin elokuvan jälkeen. Näiden valonpilkahdusten lisäksi Rise of Skywalkerilla ei ollut kuitenkaan ainakaan mulle hirvittävän paljon tarjottavaa, ja kuten sanoin aiemmin, näiden uusien Disney-elokuvien listalla se menee omalla kohdallani ihan sinne listan viimeiseksi. Uuden trilogian lupavasti startanneen ekaa osan ja ilahduttavan rohkean ja kaikkea muuta kuin kaavoihinsa kangistuneen jatko-osan myötä. Mä odotin tämän elokuvasarjan jatkava yhtä rohkeasti ja noususuhdanteisesti, mutta sen sijaan, että Rise of Skywalker olisi onnistunut sykähdyttämään, yllättämään ja tarjoamaan aitoa emotionaalista latausta, se tuntuu vain nöyrältä anteeksipyynnöltä ja yleisön kosiskelulta, jota taiteen ei tarvitsisi tai pitäisi koskaan olla, ei edes tällaisessa jättimäisessä blockbuster-popcorn-muodossa. Osalle faneista tällainen varman päälle pelaaminen ja taustapeiliin tuijottelu toimii varmasti, ja jos haluat nähdä Star Warsilta juuri sitä, mitä odotatkin siltä näkeväsi, Rise of Skywalker toimii todennäköisesti ihan hyvin, mutta jos taas tykkäsit tavasta, jolla Last Jedi ravisteli koko elokuvasarjaa tuomalla siihen jotain uutta, tämä elokuva tulee tuntumaan todennäköisesti pettymykseltä, ja näin kävi juuri omalla kohdallani. Oli tosta trilogian keskimmäisestä osasta mitä tahansa mieltä, ainakaan sitä ei voi syyttää siitä, että se ei olisi pyrkinyt viemään Star Warsia uuteen suuntaan. Tuohon uuteen suuntaan suuri yleisö ei ollut kuitenkaan vielä valmis, joten onkin erittäin mielenkiintoista nähdä, minkälaisen vastaanoton Rise of Skywalker tulee lopulta saamaan, ja noita reaktioita Disneyn lämpöisillä toimistoilla seurataan varmasti kynsiä pureskellen. The Rise of Skywalker ei ole mikään aivan toivoton epäonnistuminen, mutta omalla kohdallani se tuntuu vaan pelkältä kompromissilta, eikä miltään innostavalta ja energiseltä, ja vaikka kaiken tolskaamiseen sekaan mahtuukin ajoittaa sitä vanhaa magiaa sekä uutta toivonpilkahdusta, isossa kuvassa se oli vain yksinkertaisesti liian tylsää ja kaavoihinsa kangistunut toimijakseen minään muuna kuin uudelleen lämmittelynä. Ne kylmät väreet ja kostuneet silmäkulmat, joita Star Wars-elokuvat parhaimmillaan mulle aina antavat, jäävät tällä kertaa kokonaan kokematta ja loogisen ja luontaisen sijaan Rise of Skywalker tuntuu ennen kaikkea pakotetulta ja väkinäiseltä, ja pahimmillaan mulla tuli aidosti assosiaatiota esiosatrilogia suuntaan, ja tuota kertoo jo ihan tarpeeksi siitä, kuinka pettynyt mä tähän elokuvaan olin. No, vaikka tämä mainostettu upea finaali jäikin nyt saamatta, 9 elokuvan mittaiseksi paisunut Skywalker-saaga on täten taputeltu, ja vaikka näiden elokuvien saama vastaanotto onkin ollut paikotellen melkoisen ristiriitasta, Disney ei tule missään tapauksessa lopettamaan näiden leffojen tekemistä, vaikka pieni tauko onkin kommenttien mukaan tulossa. Jahka suurin pöly laskeutuu uuden trilogian suhteen, sitä on helpompi tarkastella isossa kuvassa ja arvioida, miten se asettuu nimenomaan kokonaisuutena tähän massiiviseen tarinaan ja elokuvasarjan muiden osien sekaan. Aika tekee näidenkin elokuvien suhteen tehtävänsä, ja kun olemme muutaman vuoden päästä saaneet niihin tarpeeksi etäisyyttä ja perspektiiviä, olemme viisampia tuumimaan, että kuinka Disney lopulta onnistuikaan tässä ensimmäisessä puristuksessaan Star Warsin suhteen.
Taloudellinen menestys realisoituu tietenkin heti lippuluukuilla, mutta taiteelliset ansiot punnitaan hieman pidemmässä juoksussa, ja etenkin jälkimmäisen suhteen moni tuntuu hukkaava suhteellisuuden tajunsa, sillä kaiken mölyn ja hypen keskellä kärjistykset karkavat usein lapasesta, suuntaan jos toiseenkin. Tuon mainitun tauon aikana Disneyn onkin syytä pistää mietintämyssy päähän ihan tosissaan, sillä tuo kaukainen galaksi on nyt koluttu jo kertaalleen läpi niin perusteellisesti, että saman vanhan toistaminen ja muotissa pysyminen on syytäkin olla jo historiaa. Kylmä tosiasia on se, että Star Wars-fanikanta on kenties maailman vaikeinta saada tyytyväiseksi siitä yksinkertaisesta syystä, että jos teet jotakin uutta, sitä kauhistellaan ja hyökätään tekijöiden kimppuun vaahdoten, että tämä ei ole aitoa Star Warsia, ja jos teet sitä samaa, mitä on tehty ennenkin, alkaa tälläkin videolla esiintynyt motkotus siitä, että tämä kaikki on jo tehty aiemmin ja vielä paljon paremmin. Toisin sanoen, teit mitä vaan, niin aina joku suuttuu. Disney onkin siis Star Warsin suhteen melkoisessa tiehaarassa, ja vasta tulevaisuus tulee paljastamaan, että mihin suuntaan tätä kenties elokuvahistoriaa suurinta sarjaa tullaan seuraavaksi viemään. Eipä käy kateeksi niitä tahoja, jotka joutuvat moisia päätöksiä tekemään. Olkoon voima totisesti kanssanne.